Italiassa on ollut nyt viime aikoina aika pienissä paikoissa pidetään kilpailuja. Titteliottelut ja Euroopan mestaruusotteluitakin otetaan kasinoilla ja pienissä saleissa, ja televisio levittää sitten sen ottelun. Et siellä ei ole nyt viime aikoina ollut ollenkaan semmoisia, että hirveän paljon pääsylipputuloihin panostetaan, vaan tämä televisio valitaan. Ja nimenomaan näinhän se toimii, eli maailmalla tuo paikalla oleva yleisö lähinnä kattaa sitten kulut, mitä tulee kehän pystyttämiseen ja järjestyksen valvojiin. Ja sitten tuo iso raha, mistä ottelijoiden palkkiot maksetaan, niin se tulee nimenomaan televisiointioikeuksista. Tästä lähtee homma käyntiin. Ville Piispanen, valkoiset housut, ja sitten vastustajalla Prophetisilla on nuo mustat housut. Ja molemmilla ottelijoilla on ommeltuna tuo Euroopan Boxing Unionin kangasmerkki noihin housuihin. Ja se on yksi tällainen perinteinen sääntöpykälä, mikä titteliotteluissa olevilla ottelijoilla pitää olla ommeltuna, tai muuten tulee sitten pienimuotoinen sanktio tai sakko. Italialaisella ottelulista 15 voittoa, 3 tappiota, ei ratkaisemattomia voitoista, 9 tullut tyrmäyksellä, ja tämähän kieli siitä, että suht kova kätinen on tämä 34-vuotias ottelija. Ja Ville Piispasella 14 voittoa ja pari ratkaisematonta, 1 tappio listalla, ja voitoista 6 on tullut ennen täyttä aikaa. Ja kyllähän jos nyt mietitään tätä italialaiskaksikkoa, edellisessä Italian vierailussa oli Giuseppe Lauri vastassa, niin ihan eri tason mies Lauri on kuin tämän iltainen vastustaja, että tätä taustaa vasten niin Piispasella hyvätkin mahdollisuudet. Kyllä joo, ja Villehän on erittäin taitava, hyväsilmäinen, tarkka nyrkkeilijä, ja ketä vastaan vaan pystyy nyrkkeilemään hyvin, mutta Villellä on ollut sellainen puute, että hän ei ole saanut niin kuin tällaista irtiä riittävästi. Eli hänen tekniikkansa on erittäin hyvä ja nopeat kädet ja tehnyt paljon työtä, mutta semmoinen niin kuin lievä flekmaattisuus on niin kuin estänyt hänen oikein vielä nousemisen huipulle. Mutta ja kovia otteluita ja komea listahan Villellä oli aina ollut. Ja nyt hän muutti Helsinkiin ja alkoi harjoittelemaan Mäen Pekan opastuksella ja panosti tosi kovaa tähän, että tehokkaita ottelut, niin kuin nyt näkyy, Ville, terävät, tarkat iskut, niin se on hieno katsella tuollaista, ja hyvät väistöt, pikku vetäytyminen, taas nopea isku eteen. Ja tätä ottelua varten, niin Kirkkonummi oli se paikka, jossa Ville Piispanen suoritti nuo omat harjoittelut ja viimeistelyt, ja siellä hän hyvää sparria löytyy 6-3 puolikkaista, muun muassa Eddie Statley tarjoaa hyvää harjoitusvastustajaa ja niin edelleen. Ja tässä, kuten kuva kertoo, niin Villellä silmä on hyvässä kunnossa. Siinä monen lyönnin kombinaatioita italialainen tulee keskieurooppalaiseen tapaan eteenpäin. Pyrkii saamaan oman etäisyyden ja siitä sitten laittamaan iskut liikkeelle. Mutta missään nimessä italialainen ei ole saanut jyrättyä tai rikottua tuota Piispasen tyyliä ja otettua sitä niin sanottua henkistä yliotetta, vaan hyvin Ville iskee vastaan ja ei mitään hätää ensimmäisen herän perusteella. Ja tämä Euroopan unionin mestaruus, mistä tietysti tänään tullaan Ripa juttelemaan paljon Robert Heleniuksen kamppailun myötä, niin ensimmäinen suomalainen, joka aikanaan EU-titteliotteluun pääsi, oli Kai Kauramäki. Ja sitten tietysti muistetaan, että Amin Asikaisesta tuli aikanaan Euroopan unionin mestari. Ville Piispanen on ollut aiemmin, mutta ei mestaruutta voittanut, ja Juho Tolppola myös ollut Euroopan unionin mestaruuskamppailussa. Toki Juhollahan oli myös EM-kamppailuja listallaan, niin ei tämä ole 100 vuotta vanha historiallisesti tämä Euroopan unionin mestaruus, kuten ei ole unionikaan, mutta kerro vähän, minkä takia tämmöinen niin sanottu aavistuksen pienempi titteli tehtiin tähän rinnalle. No se oli ilmeisesti tarve saada niin kuin liitoillaan kansainvälinen mestaruusottelu, se on alempi titteli, ja kuitenkin ottelu on 12-eräinen, se täyttää mestaruusottelun. Euroopan unionin mestaruusotteluita otettiin aluksi 10-eräisenä, mutta nykyään ne on 12-eräisiä myöskin, ja se on tämän hetken niin kuin tarve, että näitä titteliotteluita, ja tätä kautta noustaan varsinaiselle listalle, ja päästään, useat pääsee sitten melko nopealla ajalla Euroopan mestaruusottelusta ottelemaan varsinaisesti. Näin se menee, eli Euroopan unionin mestaruus, se haltuu, ja sitten nousu
tapahtuu ja aika usein automaatio, että pääsee Ebon listalla sinne 10 joukkoon haastajalistalla taistelemaan Euroopan mestaruudesta, joten hyvä titteli, mutta vähän vastaavalainen kuin kaikilla isoilla kansainvälisillä liitoilla, siis nämä international ja intercontinental mestaruus. Nyt Ville nyrkkeilee upeasti. Tittelit ja nyt Piispani on selkeästi nostanut tempoa ja taisi osua aika pahasti tuohon italialaisen tuulenhalkaisijaan ja ottelun toisessa erässä. Ja se tietysti hankaloittaa hänen työskentelyään. Ja tässä nähdään, kun Piispanen on saanut omat koneensa käytiin ja nyrkkeily on tuollaista rentoa, silmä on kunnossa, niin silloinhan nyrkkeily on aina mukava. On upean näköistä katseltavaa tämä Ville nyrkkeily. On ollut aina, mutta nyt näkee, että hänellä on päättäväisyyttä ja iskut lähti erittäin terävästi. Ja ekassa erässä jo niin vasen suoranne meni niin, että nasahti tuossa taas uudestaan. Niin Oi, nyt lähdettiin. On tehokkaat hyvä. Joo. Aika vaarallisen näköisesti ja nyt siellä taisi tippua jommalta kummalta hammassuojat. Ja vielä tähän niin Euroopan unionin mestaruudesta, kun perustettiin tämä titteli, niin oli myös yksi semmoinen syy, minkä takia se tehtiin, niin oli Eurooppaan tuli paljon EUn ulkopuolisia nyrkkeilijöitä entisen Neuvostoliiton alueelta, ja tavallaan haluttiin tehdä Euroopan unionin nyrkkeilijöille niin oma titteli. Kyllä, ja samanaikaisestihan Euroopan Boxing Union myös teki tittelin näille Euroopan unionin ulkopuolisten maiden mestaruusotteluista. Ja siellähän entisiä Neuvostoliiton alueen ottelijoita sitten tiukasti käy tästä tittelistä kisa. Eli tavallaan Euroopan nyrkkeilyliitolla on 3 arvostettua titteliä. Ja kongi kumahtaa ja miehet kulmauksiin. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että tuolla kulmassa Pekka Mäenkään ei pahemmin tarvitse luoda henkeä ja huutaa, vaan todeta, että nyt kulkee hyvin samanlainen rentous samaan malliin, kun jatketaan, niin tästähän on pamahtamassa titteli härmä. Joo, silloin kun nyrkkeilijä nyrkkeilee hyvin, niin se on helppo olla avustajana. Sitten jos tulee oikein pahasti nenä ja tulee virheitä omalle suojatille, niin se on epämukava olla siellä nurkassa. Mutta tämä sarja 63,5 kiloa, jos ajatellaan ihan sitten Euroopan listaa, niin se on kyllä tosi kova. Ja tämä painoluokka noin maailmanlaajuisestikin tunnetusti aina 63,5, niin siellä on paljon yrittäjiä. Ja Euroopastahan löytyy ihan maailman tason ottelijoita ja myös sellaisia ottelijoita, jotka pitää maailman mestaruuksia hallussa, joten siinä mielessä mikä helppo taivaallus tietenkään Piispasellakaan tuonne Euroopan mestaruuskamppailuun ei ole päästä, mutta ehdottomasti voitto tästä kamppailusta, niin silloin aimo harppaus omaa unelmaa kohden se tapahtuu. Ja Ville Piispasellakin pitää muistaa, että ikää vasta tuo 26 vuotta, eli nuoresta kaverista kyse, joka kehittyy vielä harjoituskertojen myötä kukoistukseen ja aika monet eurooppalaisethan ovat siinä 30 tietämillä sitten parhaimmillaan. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti näin on ollut viime aikoina, että parhaat eurooppalaiset ei välttämättä ole kiinnostunut edes Euroopan mestaruusotteluista, koska heillä on isommat rahat ja isommat asiat kysymyksessä kansainvälisissä mestaruusotteluissa. Ja Euroopan liittohan nimenomaan ei anna jonkun maailmanmestarin tulla ottelemaan Euroopan mestaruudesta, eli jos hallussa on IPF-liiton mestaruus, niin EM-tittelistä ei pääse ottelemaan. Siinä italialainen pääsi nykäsemään aika kovan oikean ja sai siitä jonkinlaisen kohun aikaan. Mutta välittömästi Piispanen laittaa oman pakettinsa kuntoon ja ei ole moksiskaan siitä ja lähtee sitten hakemaan taas omia hyviä suorituksia. Mutta ehkä parhaiten tässä kolmannessa erässä italialainen on ollut mukana tämän kamppailun myötä. Yritys on kova nyt. Nyt mä opettelen sanoa sana. Propetis. Kyllä, Emmanuel de Propetis. Nythän se meni ihan putkin. Kyllä. Siinä joku vielä voisi luulla ripaa, että mulla on italialainen kommentaattori täällä, joo, kun noin puhtaasti vetelee. Kamppailu jatkuu. Propetis hakee lyöntejä tuonne runkoon. Piispanen nostaa läheltä koukun ja sen jälkeen ehkä taas voisi vähän omaakin suojusta Piispanen nostaa aavistuksen verran ylöspäin. Ei Propetis niin huono ole, että tuossa käsiä voi roikottaa ja Propetis
selkeästi koittaa tällä kovalla temmolla ja kovalla prässillä rikkoa Piispaisen työskentelyä, mutta hyvin pääsee Ville lyömään tuolta vastaan. Tuomari näyttää, että foulilinjan yläpuolelle pitää iskujen tulla. Selkeästi on italialainen kiristänyt ruuvia ja hänen kulmassa on todettu, että pari ensimmäistä erää meni sinivalkoisten värien suuntaan ja nyt on huomattavasti parannettava omaa nyrkkeilyä. Siinä Piispaselta taas vasen oikea pamahtaa siihen otsaan ja sen jälkeen kilpikonna puolustus leuka alas ja aika pahanäköisesti lyötiin ristiä, taisi olla Piispanen, joka osui tuossa viimeisen iskun. Hyvin kulkee ripa suomalaisista. Mahtavaa. Joo, ja Propetis yritti murtaa Piispasen suojausta, mutta taisi murtua nenä ja pahasti siinä touhussa. Eli aivan upeata nyrkkeilyä Villeltä. Hienoa, tarkkaa nyrkkeilyä, hyvät väistöt, nopeat iskut ja hyvin rauhallinen, päättäväinen ote. Hieno katsella. Ja toki on aika uskomatonta ajoittain, kun mietitään, että näiden lyöntien jälkeen mitä tapahtuu purukalustossa ja nenäluissa ja kuinka sitkeitä ottelijat on. Varmasti kaikille suomalaisille tuttu nyrkkeilijä Artur Abraham, niin Petro Mirandahan oman aikanaan löi käytännössä leukaluun siihen kuntoon, että puoli lentokoneellista terästä laitettiin Abrahamin leukoihin ja ruuvattiin se 50 ruuvilla kiinni, mutta kaiken lisäksi Abrahamhan taisteli vielä vissiin puolitoista erää leuka täysin murtuneen. Alussa, se tapahtui ottelun alussa, leuka oli luu poikki. Se taisteli, se oli kuulla karmeita kateltavaa, mutta Abraham nyrkkeli ja voitti ottelun. Okei, ja katsellaan tätä taas, mutta kova touhuhan se on parhaimmillaan. Parhaimmillaan ja erittäin kova. Ja tällä hetkellä hän Euroopan mestarina on britti Paul McCluskey, vasuri isompi kuin Ville. Niin sinnehän Villen tähtäys on nyt päästä EM-otteluun, mutta ei ehkä vielä. Mutta niinhän kävi Asikaisellakin, että hän voitti ensin Euroopan unionin mestaruuden ja tuli tilaisuus Euroopan mestaruusteen otteluun. Ja hän otti haasteen vastaan ja toi Euroopan mestaruuden Suomeen. Ja toivotaan, että tällaisia tapahtuu useamminkin. Ehdottomasti siinä Piispanen nosti läheltä hyvän kohokoukun tuohon italialaisen tuulehalkaisijan, josta verta tulee ja taitaa luut olla vähän osittain ainakin kipeänä, mutta nyt italialainen pyrkii hakemaan keskeytysratkaisua. Niin paljon lyö, kun kädestä lähtee, noi koukut on lähtenyt tosi vihaisesti, mutta se on upeata katsoa, kun pamahtaa järjestään joko ohi tai tuohon Piispasen suojukseen, eli tällä hetkellä ei mitään suurta hätää ole, minkään kun suojus pysyy ylhäällä ja silmä toimii, ja totta kai italialaisella, kun kolvi on kipeänä, niin jokainen tuommoinen kohokoukku, niin se sattuu ja irvistyksen aiheuttaa lähiottelu. Ja nyt osuu Piispanen hyvin ja italialainen on puolestaan vaikeuksissa. Ja lähiottelussa Piispanen on kyllä tosi hyvä. Koko ajan ideaa, hyvää nyrkkeilyä, hyviä koukkuja, ei mitään hätää. Piispanen on niin kuin kasvanut ihan tässä ottelussa kasvanut niin kuin mestarinyrkkeilijän otteet. Ja Propetis ei missään tapauksessa luovuta, vaan yrittää kaikkensa. Mutta Piispanen hallitsee tilanteita tarkoilla, nopeilla, hyvillä osumilla ja kova. Tämä on harvinaista Italiassa, että suomalainen pärjää. Edellinen kerta, kun suomalainen on voittanut Italiassa minun tietojen mukaan, niin on joskus 60-luvulla, eli 50 vuotta sitten Olli Mäki voitti täällä. Ja sitten Amin Asikainen voitti oman italialaisen vastustajansa, mutta se tapahtui Helsingissä. Niin, että se on eri juttu. Kyllä se on ehdottomasti eri juttu. Ja en tiedä sitten käykö edelleen semmoiset lierihattuset pukupäällä olevat herrat sitten supattamassa tuomareiden korvaa jotain. Silloin Juho Tolppolahan koki ainakin suurta vääryyttä omassa tittelikamppailussaan Italiassa. Se katkaistiin pikkusen hepposin perustein, mutta toivotaan nyt, että ei mitään tuomaripeliä tule, vaan kaikista mieluiten Piispanen löysi homman valmiiksi jo ennen kuin 12 erää mennyt. Hyvä väistö ja sen jälkeen välittömästi Piispanen kontraa ja kyllä toi italialaisen eteenpäin tuleminenkin jossain vaiheessa alkaa rauhoittumaan, kun aina pamahtaa ja kolisee omissa. Italialainen on lujilla. Tässä ottelussa todella lujillaan. Ville on lyönyt niin upeita iskuja ja voimalla ja terävästi. Neljäs erä päättyy. Ja siellä käy tuomari vähän keskustelua siitä, että missä kunnossa on italialainen edelleen. Ja sehän on siinä kunnossa, että lyödään homma poikki. Ja mä en pekan.